Moro, tässä videossa olisi tarkoitus nyt ruveta räppäillä tätä mankelia ja ensiksi ruvetaan pesemään tätä. Ja tää varmaan auta yhtään mitään, mutta ainakin pahimmat paskat pestään pois. Vanteesta ja tankista. Nyt ne hieroo silmiin kun meitsi sen teki. Ne kattoo kierro kun meitsi eteni. Yksityisyys suora roskiva meni. Nyt hotlassa kyyneleet pyyhiset. Mulla tossa ollut painepesurikin, mut sit kuuluu ihan jumalaton meteli, niin teleet pesä varmaan tolla letkulla ja pyyhkäsen sit ohi menneen. Saan sydänkohtauksen täällä. Suunnitelmat oli iso niin sanotusti tän mopon suhteen. Meinasin, että mä laitan noin kaikki siniset kaikki tarrajutut tähän ja kaikkea. Sit mä tajusin, että se on semmoista vähän niinku samanlaista paskaa, mitä laitetaan kirjojen päälle, semmoista vito oikein ryppypaskaa hommaa. Hienoahan tuo olisi tossa, mutta ei siitä tuu mitään, että tää on näin kuperaa. Sen pitäisi olla semmoista, mitä voi lämmittää semmoisen vitun lämmitin hommalla. Semmosella. Joo. Ettei se pelkään tommosella käy. Joo. Mut sit mä ajattelin, että mä teen kompromissiin. Mä laitan tommosen hain suun tohon. On tää tälleen kaukalta. Saan tää hieno helvetti, mut sit se menee koko ajan epäsuoraan tossa, niin jumalauta tää on ryppysempi kuin mummo helvetti. Et joo, semmonen. Jos nyt edes tän sais tohon jotenkin järkevän näköisesti, niin ihan mä jätän ton tohon noin vittu. Jumalauta. Mut kyllä tästä jotain eri partteja tulee, kun tää on näin lyhyt. Mä tuo lisäsäväystä siihen. Ja on tää paljon lisävarusteita tulossakin, että stay tuned, niin sanotusti. Mut joo, nyt yritetään laittaa tää toinen suu tähän näin. Katsotaan miten päin persettä se menee tällä kertaa. Joo, vituks tääkin meni esimittäin. Ihan hieno. Wow. Hieno, tää on täältä kaukaata, mutta kun menee lähemmäs, niin voi vittu! Joo. Haisee, K-Marketin pihassa elämä taistelee. Snapissa story, mopossa teipit, jonne ei pysähdy, vaikka ois esteet. Mopo kulkee, vaikka ketjut repsoo.